Ja erittäin paljon tervetuloa taas Tunnistaako nuorisosarjan pariin. Ja... Terve! Terve, terve! Ja tosissaan niin kuin huomaatte, ollaan Assemblyllä. Ja tällä kertaa katsellaan, että tunnistaako nuoriso Akuankka-hahmoja. Ja ennen kuin nyt katot videon loppuun, niin teethän sen testin tuolta alhaalta ite, niin tiedät sitten, että kuinka hyvin sinä tunnet sun kakkalukemisesi. Joku Pelle. Pelle pelotan. En tiiä. Pelle pelotan. En mä muista. Pelle pelotan. En mä muista. Pelle pelotan. Just se. En tiiä. Pelle pelotan. Pelle pelot. Pelle pelotan. Pelle pelotan. Siinä on itse Akuankka. Kuka Hannu Hanhi, en mä muista. Hannu Hanhi. Hannu Hanhi. Hannu Hanhi. En tiiä. Joku Akun veli on. Mä en muista nimeä. Hannu Hanhi. Hannu Hanhi. Hannu. Hannu. Hannu Hanhi. Hannu Hanhi. Hannu Hanhi. Miks mä en muista siis? Hansu. Mene... Hansu. Hansu. Joo. Toi Hansu. En tiiä. Hansu. Hansu. En tiiä. En tiiä. Hansu. Hansu. En tiiä. Hansu. Pyyli? Mä en muista näitä nimiä. Pyyle. Lupu. Tota mä itse asiassa muista. En tiiä. Mä en muista sen nimeä. Minä olisiko Aku Anka äiti? Joo, Iines. Iines Ankka. Mummu Ankka, en mä tiiä. Hertta. Joku Hertta. Joku Ritva-tätti vai mikä se nyt on? Toi on se ihme Riitta, se Roope Ankan niin salainen ihailija tai ei niin salainen. Riitta. Riitta. Joku Riitta. Miksi mä en muista näitä nimiä? Mä tunnistan kaikki. En muista tota. En mä muista. Se Roope vai mikä se? Tää on tää Roope sitä. Varmaan joku Roope Ankka. Joku Maissi Ankka. Maissifarmari Ankka. Näköjään. Ei mitään ajoa. Mr. Rankkalinna, mä en tiedä. Se, joka perusti sen kaupungin. Joku Ankanpää. Mä en muista tuon nimeä. Se on se kuitenkin Ankkalinnan perustaja. Mä en muista sen nimeä kuitenkaan. Julle Ankka. Julius Ankanpää. Julle Ankka. Julle Ankanpää. Niin, Ankanpää, totta. Se on varmaan se yksi Ankka. En mä muista. Niin onkin. Mä oon ihan huono. En mä muista tällaisia. En mä lue Akuankkaa. En tiiä. En tiiä. Toi on se Roope Anka, se vihollinen, mutta en mä tiedä sen nimme. Onko toi se Roope Anka on kilpailija? Sakelin. Kroisos. Kultaintopii. Kultaintopii. Joku semmonen se oli. Kultapii. Tai joku sinne päin. Kultapii. Kultaintopii. Sitten kultaintopii. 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 Onko tuohon Akuankka hahmo? En tiiä. En mä tiiä. Mikä toi oikein? En minä tiiä. Ei mitään haju. En muista. Mikä? Mikä? Ei mitään haju. Mustakaapu. Mustakaapu. Sitten Mustakaapu. Mustakaapu. Ah, Mustakaapu. Tää joku, eikö se Mustakaapu? Mustakaapu. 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 Siinä on se poliisi. En muista totakaan. Poliisi sitä tai poliisi Ankka. Joku poliisimies. Joku merikapteeni toi jo. Ei. En muista. En mä tiedä. Sitten on se poliisipäällikkö, mikä Simu. Sisu. Joo, Sisu. Sisu. Joku Sisu vissi. Ei, Sisu oliko. Poliisimestari Sisu. Poliisimestari Sisu. Sauli Niinistö. Eikä. Toin se niitten, se on toin se rebeli. Mikä se oli? Se on joku Leevi Lokki. Eikö mei vitsi. Joku semmonen. Oi, kyllä tiiä. En tii. En tii. En mä tii. Mikä? Ei, nyt oli ja vaikea muista. Joo, en tiedä tuotakaan. Ei mitään aju. En tiedä. En muista.
En tiedä. Lenni. Joku Lenni. Sitten on pitkään, kun mä oon lukenut Akkaria, mutta en muista tonkaan nimeä. En tiedä. En muista. En tiedä. En tiedä tuotakaan. En muista. Ei. En tiedä. Mä oon nähnyt sen niin monesti, mut sen nimi. Okei, no mä en muista ton tapauksessa. Se on, sen apuuri, se, joka rakentelee niitä, sen pelottoma joku apuuri. Joku mikkihiirakaveri. En mä muista nimeä. Tää on toi, joka kaivaa sen housuista kaiken mahtava. En mä muista ton nimeä. Halla-aho. Ei, toi oli se hiton se yks jäpä. Saatko se parempi haastateltava tässä? En mä tiedä. Toi on se varmaan se, Obama. Eka Vekara. Eka Vekara. Joo, sieltä tuli. Kyllä, yes. Eka Vekara.